Morjensta. Nyt olisi tarkoitus tehdä eka meikäläisen video silloin, että puhunkin näihin. Ja tänään kohteeksi valikoitu Liesjärven kansallispuisto täällä Tammelassa. Tänne tulin äsken autolla ja pysähdyin tuohon Peukalolammin parkkikselle. Ja tästä olisi tarkoitus kävellä Peukalolammin kautta Kaksivetiselle. Ja semmonen lenkki olisi suunnitelmissa. Ja tässä on vähän tuo alueen kartta ja muuta tietoa tästä kansallispuistosta ja samalla myös tästä Peukalolammin kankaasta. Eli matkaahan tästä nyt ei ole kuin vajaa 2 kilsaa tonne Kaksivetiselle, ettei tule mikään isompi tämmöisestä lenkistä. Ja jonkin verran täällä on ainakin kuljettu, että ei ihan syvässä lumessa tarvi ainakaan alkuun kävellä, mutta katsotaan miltä se näyttää, kun päästään tonne eteenpäin. No nyt sitä jo pääsinkin tähän Peukalolammin laavulle. Täällä ei näyttäisi ketään muita olevan ainakaan nyt. Ja tämähän nyt ei ole tosiaan se tämän päivän varsinainen pysähdyspaikka, mutta tehdään tämmöinen pieni kierto tästä. Täällä on hyvän näköiset, aika uuden oloiset vessat rakennettu. Ja halkovajakin on tuolla. Ja parit pöydät ja kivan näköinen laavu täällä. Hyvä olisi tähänkin jo tule tehdä, mutta mennään nyt tosiaan sinne Kaksivetiselle asti, että kun se oli se päivän suunnitelma. No, täällä on joku jättänyt jo valmiita polttopuitakin pikkasen tuohon. Helppo olisi tule tehdä. Hetkeksi istahtaa tähänkin. Vähän katsoa maisemia, että onpas tumma tausta, kun tää on aika savunen ollut tää laavu, että ne on tullut hyvin kyllä savut sisään jossain kohtaa. Mutta tästä on ihan hyvän näköiset maisemat, että tuo Peukalolammi siintää tuo taustalla. Ja nyt toki kun on talvi, niin kaikki on lumessa ja jäässä, mutta ihan kauniilla paikalla. Ja tosiaan helppo olisi tuohon tule tehdä ja makkara paistaa, mutta odotetaan nyt hetki. Kävellään sinne Kaksivetiselle. Käydään vielä ihan tuolla Peukalolammin rannassa tässä. Pieni, liukas polku. Lunta vielä, niin ei näe, missä on jäätä. Täällähän on jopa ihan sulaa vettä näkyvissä tossa, että järven jäälle ei ainakaan kyllä uskalla mennä tällä kertaa. Vaikka joku siellä on kyllä kulkenut, mutta itse en jätä, en sinne uskalla. Mutta tän näköinen on tää pieni Peukalolammi. Sitten jatketaan matkaa kohti Kaksivetistä. Maisemathan täällä on tosi kivan talviset. Nyt kun eilen vähän sitä uutta lunta sato tänne, niin joka paikassa on puhdasta valkoista lunta tullut. Ja täällä onkin kielletään, ei saa mennä polkupyörillä enää tästä eteenpäin, jos olisi polkupyörällä liikkeellä. Mutta tässä alkuunhan me nyt mennään tuossa Peukalolammin rantaa pitkin oikeastaan. Ja 1,2 kilometriä on vaan matkaa tuonne Kaksivetiselle. Ja on täälläkin paljon kävelty, että ei ole ongelmia sen suhteen. Mutta tosi hiljasta täällä on kyllä. Ei täällä nyt ole vielä ketään muita mun lisäksi ei ole näkynyt. Nyt taidetaan ruveta tulemaan perille tänne Kaksivetiselle. Sen verran on aikaa, kun täällä on viimeksi käynyt, että en enää itsekään tarkkaan muista, että mitä kaikkea täällä oli. Että muistan, että täällä olisi ihan laavukin ollut ja kotakin kenties. Mutta kohta sen näkee, kun kävellään nämä viimeiset metrit tästä eteenpäin. No vessa näkyy ainakin ihan ensimmäisenä tossa
Ja tässä on nämä telttailualuetta. Oikein merkitty hyvin. Kesällä voisi vaikka tullakin joskus telttaileen tänne. Talvella ei oikein houkuta itseäni tuo telttailu, mutta kesällä kyllä. Että... No niin. Joo, täältähän se. Joo, muistin oikein, kyllä täällä kota oli jo. Iso näkyy tossa. Vessa ja halkovaja oli siinä. Katsotaan mihinkä me saa sitten tehdä noin pienet tulet ja paistella makkarat. Kota on kyllä tosi iso. Joo, täällähän on ulkonakin hyvä nuotiopaikka. Saadaan siihen tehdä tulet. Mukavampi kumminkin kuin tuo sisällä. Ja maisemat on aika komeet tässä, kun ollaan niin kuin tuossa pienessä niemen kärjessä. Paljon on ihmiset kävellyt tuolla jäällä, että jalanjälkiä menee sinne tosi paljon. Ehkä sitten vaikka itsekin voi uskaltautua. Mutta oikein hyvän näköinen paikka. Tässä on hyvä tehdä tulet. Mutta kurkataan nyt kumminkin tonne kodan sisäänkin, että miltä siellä näyttää. Varmaan siellä on aika pimeetä, että katsotaan suostuuko puhelin ottaa videoa. Ja kyllä täällä on puitakin valmiina taas. Iso nuotiopaikka. Ja tosiaan paikkana on kaksivetisen kota ja tossa on ihan koordinaatitkin tänne. No, katsotaan, jos saatais tähän valkeet tehtyä. Sitten vähän makkaraa paistettua. Puuvajassa oli kyllä hyvin puita, ettei ole niiden suhteen mitään ongelmaa. Kuusta kyllä aika lailla kaikki. Läks otin vähän paperia mukaan. Taas sytytä. Katsotaan, jos se siitä syttyisi, kun laittaa vähän.
huonoja tulitikkuja. Nyt rupeaa jo liäkkiä näkyy hyvin, että kyllä se siitä saa siinä hetken aikaa palaa, niin sitten voi vähän makkaraa lämmittää siinä. Vähän taitaa olla kosteita noin puut, kun savua tulee tosi paljon, mutta kyllä se siitä. Noin. Nyt olisi makkarat syöty ja mehu juotu ja sitten voisi lähteä ihan pikkulenkin tekemään tuohon järven jäälle, katsoa, että uskaltaako siinä kävellä. Ainakin siinä on paljon ihmisiä kävellyt, että kyllä siinä varmaan jäätä riittää. Eikä tää järvikään ole kauhean iso kumminkaan. Tän näköinen tää Kotajan nuotiopaikka on tästä järven jäältä kuvattuna. Eteenpäin viitti ton. Ja tossa nyt täytyy maata olla tossa kohtaa, kun on puitakin kasvaa. Vielä täällä olisi hiillosta. Mutta nyt kun tosiaan on ne makkarat paistettu ja mehut juotu, niin sitten täytyy vaan lähteä takaisin kohti autoa kohti. Tää nyt oli tämmönen pieni retki vaan tällä kertaa, että ei ollut tarkoitus sen enempää täällä ollakaan. Ja kokeilla vähän tätä videon tekemistä ja kameralle puhumista, kun siitä ei ole kauheasti kokemusta, että miten tää sujuu. Mutta kai tää joten kuvataan tästä, kun lähtee pikkasen käveleen. Ja nyt tosiaan tarkoitus olisi mennä Sikomäen kautta takaisin kotiin. Tai kotiin kuin autolle, mutta sinne näyttää olevan 2,2 kilometriä ja siitä on sitten varmaan vielä puolisen kilsaa autolle. Mutta tänne näyttää tulevan oikein valtatie suorastaan, että tässähän pystyy kävelemään hyvin helposti. Pongasin täällä tikkatyössä tuolla. Katsotaan, saatais tuolla yrittää nakuttaa jotain syötävää itselleen. Sen kuuntelen, kun kuuluu koputus jostain. Niin onnistuin vielä löytämään. Katsotaan, zoomataan siihen. Kovasti siellä hakataan. No, nyt täytyy kääntyä tästä isommalta valtatieltä kohti Sikomäkeä. En viitti tätä tietä pitkin. Tää on varmaankin kesällä tie.
Mutta käännyin nyt tonne polulle, niin vähän ei ole enää niin ison näköinen polku, mutta on siinäkin kuljettu ja ei tästä ole kuin se 2,1 kilometriä tonne Sikomäkeen, niin eiköhän me tästä päästä kulkemaan. Tässä on aika tuoreet yhdet jalanjäljet, mutta mennään tästä pikkumetsäpolkua, tää on mukavampi kävellä. Tässä on selvästi kuljettu, niin ihan hyvin tästä pääsee. Näitä kaatuneita puita täällä on joka puolella kyllä tosi paljon. Että täällä varmasti riittää kesällä kaikkea pientä öttiä, sitä lentävää ja kävelevää, kun lahopuun määrä on niin iso täällä, että varmasti on hyvät oltavat. Tossakin on isot juurit noussut pystyyn, kun on tuuli kaatanut. No nyt löytyy oikein hienosti kaatunut. Se on niinku ihan räjähtänyt toi puu, kun se on mennyt poikki. Mennään katsoa vähän lähempää. Vielä todella iso puu. Sitten se on katkennut tosiaan tollain, että se on niinku kierteellä ja vaikka mitä. Aika hienon näköinen. Tähän tuli oikein iso pitkospuuta ja rappusia eteen. Me taidetaan tulla siihen Sikomäen paikalle sitten. Katsotaan, tuossa on opaskin viittaa. Ei ollakaan vielä, tästä on vielä puoli kilometriä sinne. Näemme. Rappuset on aika ikävät. Joo, tästä on vielä puoli kilometriä sinne Sikomäelle. Mutta se polku nyt näyttää kyllä, tosta se niinku menis, mutta sitä ei ole kyllä kuljettu. Taidan sitten kävellä tästä tietä pitkin. En viitti tonne lähteä rämpiin. Tässä tiellä on kyllä ihmisiä kävellyt aika paljon. Mennään tästä. Eipä täällä varmasti autoja kumminkaan liiku. Helppo tästä on kulkea. Ja itse asiassa nyt minä näenkin. Tossahan on auto, toi Peukalolammin parkkipaikka, on tuolla näkyy puomi ja autokin melkein sit siinä heti.